Kvartsovalla vielä vastaus Salmisen jälkeen. Viimeistä edelleen hyppää tässä naisten kolmiloikassa. Ja noin Salmille liikkeelle kiihdyttää vauhtiaan. Ja nyt askel lankulle tuosta. No ensimmäinen. Ja nyt tulee pitkä hyppy. Kyllä! Senni Salminen hyppää pitkälle. 14.51 on Suomen ennätys. Ja nyt lähennellään jälleen sitä. Täräyttää viimeisellä kierroksella hirmuiset loikat Salmiselta. Upea onnistuminen viimeisellä kierroksella. Kärkipaikkahan tällä varmasti tulee. Ja kyllä, riittävän hyvin on lankulle ja Salmisen lukemia. Odotellaan, mitä lasahtaa ruutuun. Hyvät on Salmisen loikat. Ja 14.63! Täräyttää jälleen Suomen ennätyksen Senni Salminen. Kariini saa ihmetellä Salminen kisasta toiseen. Ja nyt on tuulilukemat. Ne löytyy.